86 Vinka ja Johanna Suutarinen Mikkelistä valmistautuu 88 Rio, 89 Ilo, 90 Jolli. Ja tuossa Siille ihan viime metrillä taisi siellä tulla kontaktivirhe. 10 tulos. Siinä oli nätti kontakti. Se on sellainen polvisukka. Täältä lähtee siis sellainen nauha ja täällä on lenkki. Ei, että se on yöllä tällaisessa asennossa aina. Ja sitten teippaa. Urheilu. Joo. Tää katsoi eilen vasta. Eilen tuli 3 jälkeen. Perään ja siinä on. Niin on, mutta sitten ekaa kertaa. Nehän on ollut juoksemista. Se on kovat. Ei, kun näin sun kantapaikka. Joo, mutta pitää laittaa. Joo, pitää varmaan mahu. Sitten mä saan ottaa niin isot kengät, ettei mitään rajaa. Olipas nätti ratkaisu.